Hei, Tansanian e-viisumin katsojahi, hakija, me olemme Africa Digital Tour ja viisumihakemusoppaasi. Haluamme selittää, mikä Tansanian e-viisumi on ja miten sitä haetaan. E-viisumi on sähköinen matkustuslupa. Se korvaa perinteiset viisumitarrat passeissa. Tansanian e-viisumin tärkeimmät edut. Kätevä. Hae mukavasti kotoa käsin. Ei suurlähetystökäyntejä, ohita pitkät jonot konsulaateissa. Nopeampi maahantulo, ei odottelua lentokentillä viisumin käsittelyä varten. Opi hankkimaan Tansanian viisumi nopeasti verkossa. Vaiheittainen opas nopeaan e-viisumin hakemiseen, vaatimuksiin, maksuihin ja pikahyväksyntään. Hakeminen on yksinkertaista, täytä verkkohakemuslomake ja lataa tarvittavat asiakirjat. Tarkista kaikki tiedot huolellisesti. Maksuosio. E-viisumin hinta vaihtelee viisumityypin mukaan. Turistiviisumi $50, toistuvaisviisumi $100, yritysviisumi $250, opiskelijaviisumin maksut $250, työluvan maksut $550,000, kauttakulkuviisumi $30, maksa luotto- tai pankkikortilla Yhdysvaltain dollareissa. Lähetä hakemus ja odota vahvistussähköpostia, jossa on viisumihakemustunnuksesi. Käsittelyaika vaihtelee 2-7 arkipäivässä. Hyväksytty sähköinen viisumisi lähetetään sähköpostitse. Lataa ja tulosta viisumin myöntämisilmoitus. Esitä se maahanmuuttoviranomaiselle saapuessasi passisi kanssa. Maahanmuuttoviranomainen leimaa viisumisi ja myöntää maahantuloluvan. Arvostamme aikaasi.